pussillinen kaikki ompelujätteitä ja mietin, että mitä näistä voisi tehdä. Josta jää metri, niin 40 € tavallaan jää hukkaan ja yleensä kun ostan kangasta, niin musta sitä vähän reilummin ja niitä reilupaloja sitten sen takia, että joskus sattuu tulemaan ongelmaa siinä, että joutuu tekemään jonkun lahkeen 2 kertaan tai ihan, että se on joku virhe vaan, että silloin ei tarvitse lähteä hakemaan sitä kangasta sitten uudestaan sitten. Ja mua huolestutti se kangasläjä, mikä alkoi tuossa kasvamaan sitten siitä hukkapaloista. Ja mulla on tarve tehdä yhdet jutut vielä niistä hukkapaloista ja katsotaan vähän mitä niistä hukkapaloista, mitä kaikkia mulla täällä hukkapaloja on jäänyt sitten. No, tää on joskus muutama vuosi sitten jäänyt tämmönen, tää on ulkoilukangasta tai semmoista, tää on aika kevyttä. Tää on vaan jäänyt tonne laatikkoon. Sitten on jäänyt tuommoista kesältä varustekangasta. Sitten tämmöistä pyöräilyyn liittyvää no mun täytyy taas, mä en muista sitä nimeä, mutta ei tää fliisiä, mutta no mä tarkistan sitä nimeä, mä en koskaan muista. Sitten tämmöistä vähän erilaista toppakangasta, tämmönen pieni pala. Katsotaan mihin tää saa upotettua. Tää oli tosi kallista, noin 40 € metri. Tarkoitus on tämäkin saada johonkin upotettua. Edelleen varustekangasta, tää on olikohan tämä teltan pohjakangasta, mutta pitää vettä ja silleen aika joustavan oloista. Sitten todella lujaa Cordura-kangasta. Käytetään moottoripyöräilyssä, moottoripyörätakeissa tai housussa lähinnä kaatumissuojissa, missä joutuu hiertymään, niin siihen on joskus hankkinut fliisiä, pätkäfliisiä on jäänyt. No tää nyt on tää on laukkuun johonkin laittanut toppakangasta. Sitten mä en vieläkään muista tätä nimeä, muista mistä tein. Edelliset housut, laitan vaikka kuvan siitä vähän paremman. Mikähän tää mahtuu ollakaan tää nimi. No anyway, mä tarkistan nimen. Mikrofliisiä. Eristettä tai tuommoista eristekangasta tai eristevanua, vähän erilaista vanua. Näitä jää aika paljon tuossa. Tää on itse asiassa jo leikkaustuotteita näitä ja nämäkin tulee käytettyä niin. No näitä ei viihdy hukkaankaan laittaa. Pyöräilyhousut. Ne on hyvä malliset, ne on kestänyt kyllä vuosia. Ne on varmaan jo kohti 10 vuotta. Ja ei ne ole mennyt miksikään. Ne on talvihousut, mutta itse asiassa näillä talvella ei sitten Suomessa pärjää. Ne on tehty varmaan Keski-Euroopan olosuhteisiin, eli pitää kuitenkin laittaa villahousua ja tuulensuojapöksyä ynnä muuta, että ne tarkenee sitten ajella talvella. Ja ajattelin, että mä kopioin näistä kaavan. Suurin piirtein. Näissä on aika monta osaa. Sinänsä, että näissä on tehty niin kuin pienistä paloista, niin nuo jämäpalat, mitä mulla on, niin mä pyritän upottaa sen näihin housuihin sitten. Tähän malliin. Pikkasen muokkailla sitä mallia vielä erilaiseksi. Mutta joo. Kaavan kopioinnin tein silleen aika karkealla käsivaralla. Tää on tämmöistä maalauksen suojapaperia lattialle. Tää on ihan hyvä, mä tykkään tästä, tää on aika jämäkkää. Niin näitä kaavoja sitten on tehnyt, tai tuosta suurin piirtein mitä on ajatellut, niin ne on nyt kaavoitettu sitten näihin kaavapapereihin.
numeroinut sitten ja tännekin laittanut numerot, mihin se liittyy sitten. Ja tosiaan nämä on niin kaksipuolisia, eli tuossa esimerkiksi otetaan tuosta vaikka etuosa. Tässä on oikea puoli ja sitten täällä on vasen puoli. Eli sama puoli. Joo. No sitten siinä on nuo kaavat ja malli ja sitten tästä vähän jo oikaisen sitten näitä, mitä täältä löytyy. Eli sitten olen vaan kopioinut näitä kangaspaloja, mitä löytyy. Sitten tuosta, niin tämä jäi siitä toppaliivistä tai mikähän sporttiliivi se mahtaa ollakaan, niin tästä sitten teen näitä jo leikannut tuosta sitten valmiiksi. Joo, meitä on aika paljon. Sitten tuossa on erilaista, laitoin ton tuonne sisäpuolelle, tää on ulkopuolelle. No, väri on vähän erilainen, mutta anyway. Mutta ajatus tässä tosiaan kuitenkin hyödyntää noita hukkapaloja. Ja mun mielestä nuo pyöräilyhousut, sitten kiva, että on tehty aika monesta pienestä palasta. Ja sitten oli näitä fliisi ja sitten mitä päällymateriaalia mä vieläkään muista, mutta täytyy lunta tai laita sen tuohon vaikka sitten tuohon noin sitten ylös. Eli tässä on sitä tämmöistä joustavampaa sitten tuohon joustoosiin, mikä nuo ei jousta, niin nämä kuitenkin tulee pyöräilykäyttöön. Niin nämä on nyt leikattu valmiiksi sitten kaikki. Ja seuraava operaatio on sitten, että mä ajan tuolla saumurilla nää kiinni ja lähden sitten kasaamaan tätä juttua. Tässä nyt on, tää on nyt tuonne peffapuolelle, eli takamuksen puolelle, eli pyörän penkkiin. Tää on sitä vahvaa telttakangasta, eli ajatus, että tämä kestäisi nyt sitten paremmin sitä hinkausta, mitä siihen pyörään tulee. Lisäksi tää on vähän kovempaakin kangasta, että se ei haittaa, vaikka se on vähän lämpöisempikin. Ja täällä on tupla eristeet sitten täällä, että voi vaikka vähän issattaa sitten vaikka lumihangessakin. Joo. Tällainen nippu tuli näitä paloista. Tarkoitus on sitten nämä palat sitten nyt ekaksi tuolla saumurilla. Ajan nämä kiinni. Ja tää nyt tää eristekangasta tai eristevanu täällä mikä on, niin tätä ei tarvitse sitten niin sanotusti tähän kankaaseen liimata tai ommella muuta kuin tämän reunasta. Tämä pysyy täällä sitten itsekseen sitten, kun tämä on niin pitkä kuitusta juttua. Kaavan piirtämiseen mä käytän tämmöistä vähän vahvempaa, onhan tämä timpuri lyijykynä, niin tällä on hyvä piirtää sitten tuohon pahviin sitten. Joo, tämä oli tämä operaatio. Mulla meni tähän kaavan kopioimiseen, piirtämiseen, leikkaamiseen tunti. About. Tunnin verran tähän meni. Ja tosiaan toi tänne niistä housujen etupuolella on tehty taskut. Ja nämäkin on tehty tämmöistä jämäkankaista. Leikataan tuosta vielä. Eli siinä on tämmöistä tämä oli se teltan pohjakangasta. Ja sitten toinen oli tämmöistä vähän vahvempaa teltan pohjakangasta. Eli tämmöistä jämäpaloista tosiaan tänne on ommeltu nyt taskut molemmille puolille. Ne on aika syvät. Mä tykkään, että taskut on syvät ja jos ne laittaa jotakin, niin ne ei lähde valumaan varsinkaan. Ja sitten ne voi laittaa puhelimen, tää on nyt aika lämmin tuote. Mutta en taida laittaa vetoketjua siihen, se pitää laittaa jo tässä vaiheessa, että saa olla avoin tasku. Nyt on homma siinä vaiheessa, että
näitä alkaa kasaamaan näitä housuja. Otetaan kahvia välillä. Jees, joo, tää syvään päätyy projekti on siinä vaiheessa, että ne alkaa olla ommeltu nämä palaset yhteen. Siinä on laitettu sitä tämmöistä eristevanua tonne väliin ja sitten on laitettu toi päällykangas ja sitten on täällä tää niin sanottu taustakangas, tai miksi tämä nyt sanotaankaan taustakangas, tai toi vuorikangas, päällykangas, ja sitten näitä on tehty nyt nämä palaset, ja täällä on vähän erilaisia, ja sitten tuossa on itse toi takamus, eli mikä tulee pyörän penkkiin, siinä on vähän vahvempi kangas, ja sitten tuossa on toi etumus. Siinä on itse asiassa sellainen juttu, että siellä on ekaksi tämä päällykangas, sitten siellä on toi ohut eriste välissä, eristevanu, sitten siinä on tommonen vuorikangas välissä, fliisi, mikrofliisi, sitten vielä tähän tulee päälle tää toi tekninen kangas tähän, eli tää tulee tähän niin kuin sanottu suojaamaan näitä herkkiä paikkoja tästä talvella. Joo. No niin, hommahan on edennyt niin, että tässä on tullut pikkasen erroreikit välillä. Esimerkiksi täällä on vaikka mitä lankaa. Kuitenkin päätin tehdä tähän vetoketjuun ja kunnon sit vyölenkit ja mistä on vyötärö. Tämä tein vähän korkeamman vyötärön tähän ja ehkä joustokangasten välillä, mutta sitten tästä ensimmäinen versio oli tähän vetoketjuun tää taas tänne puolelle. Tämä näin tein tämmöisen vähän vahvemmasta, mutta joo, se alkoi syltäämään sitten, että tämä vetoketju ei sitten toiminut nätisti tai se ei vähän tuohon kanittaa sitten. Semmoinen virhe tässä tuli. Kaavoituksessa tuli pikkusen errori, joka on siinä mielessä, otetaan toi, näkyy vähän paremmin tää, mistä tässä mennään. Eli nyt olisi housut siinä mallissa, että otetaan tuolta vielä. No, tähän nyt ei tahdo istua, ei mitenkään. Näin. No niin, nyt se näyttää vähän jo pöksyiltä. Että palaset yhteen ja sitten tämän näköiset pöksyt. Katsotaan vähän mitä tää näyttää. Eli joo, näkyyköhän täältä sitten. Eli täällä on aika tosi syvät taskut. Täällä on tätä telttakangasta tällä taskuissa. Vetoketjua joskus tullut hommattua. Ja sitten tuommoinen nappi sitten. Ja tämmöistä toppakangasta näkyyköhän tästä nyt sitten oikein hyvin. Eli tämmöistä toppakangasta tuohon vyötärönauhaan. Ja sitten oli jäänyt tuommoista joustokangasta, mihin tarvitsi sitten vyötä tähän. Ja sitten tosiaan näistä palasista, mitä oli jäänyt, niin niistä lähdin sitten kasaamaan sitten housuja. Tuossa takana, kun näistä oli tarkoitus tehdä, tai piti tehdä, tai siis teinkin näistä pyöräily olevat housut. Talvipyöräily Arctic housut oikein, tosi lämpimät. Tässä on pitää vettä, tämä takamusosa, mihin tavallaan hinkaa sitä penkkiä. Ja sitten täällä on joustokangas täällä haaruksessa sitten. Haaruksessa tätä, muistakaan sitä nimeä, mutta silloin sitten mikrofeliisiä. Ja tässä on erityisesti, tässä etumuksessa on
aika hurjasti sitä toppakangasta just tässä niin kuin tässä niin aroissa paikoissa, niin tein siihen tarkoituksella vähän enemmän sitten lämpöä ja se pitää tuulta. Polvet on joustavat, koska polvihan hinkaa, niin se tulee se lämpö oikeastaan siinä. Ja sitten lahkeet, ja siinä on vähän pitempi vekkari. Täällä nyt näkyy sitten näitä erivärisiä kankaita sitten täällä. Niistä on vuorikankaana sitten kaikki vuorikangas ei riittänyt. Sitten tein niin näistä jämipolosta tonne sisälle. Ja tuohon sitten tämmöiset vahvikkeet, mikä hinkaa sitten pyörää, niin ei mene heti rikki sitten. Tää on aika vähän semmoista heikon, en tiedä onko se heikkoa, mutta vähän niin kevyen olosta. Niin tuommoiset lahkeen kovikkeet siihen. Joo, eli tää on nyt jämäpalosta tehty pöksyt. Täällä on tosiaan sitten joustovyötäröllä tää pysyy noin housut sitten ylhäällä. Joo, eli käytössä oli menossa roskiin kaikki ne palaset. Tuosta pitää vähän siistiä noita langanpätkiä. Täällä on aika paljonkin langanpätkiä vielä jäänyt sitten vähän viimeistelemättä. Täällä näin, niin katkotaan ne pois, niin on vähän kivemmin näköinen. Joo, tuolta sama homma. Arktiset talvipyöräilyhousut. Tänne sisälle ei tarvitse kovin paljon laittaa muuta kuin pyöräilysortsit alle ja ehkä joku kevyt kerrasto alle, niin näillä kyllä tarkenee kyllä tämä. Täällä näin täytyy käydä testaamassa näitä vielä. Ja siinä on tosiaan sitten samaa kangasta oleva toppaliivi. Kokonaisprojektin hinta, jokohan tämä täytyisi tarkistaa sitten tää liivikanka, tai oikeastaan mitään hankeen tätä. Tää joku 5 euroa. 5 euroa oli metri. Mä taisin ottaa tätä pari metriä siihen sama hintainen vuorikangas, ja sitten tuo eriste oli vähän kalliimpaa. Että olisiko tämä koko paketti tullut maksaa 30-40 euroa tarkkaan. En nyt ihan tarkalleen tiedä, kun tämä on tämmöisiä jämäpaloja sitten, mitä on aikaisemmin hankkinut. Tämmöinen projekti.